Jos joku ei muista, koska edellisestä videosta on tyyliin yli puoli vuotta varmaan, niin mä oon tosiaan Iida ja Kirsi lentelee, elelee, on jossain. Sitä ei tässä nyt tarvita, mutta anyway, good to know that. Se on Kirsi, se toinen osapuoli. Ainakin sen kuuluisi olla. Mä en nyt tiedä, että onko se mitenkään tässä enää mukana, mutta ihan sama. Eipäs nyt niinku aleta tälle masentelemaan, koska mulla on hyviä uutisia. Tai siis niinku ainakin mulle hyviä uutisia. Mä en tiedä, kiinnostaako teitä millään lailla, mutta kerronpas sen kumminkin. Mä sain nyt helmikuussa tietää, että mä pääsen Japaniin. Se oli huvittavaa, koska mä olin syömässä silloin. Tai just alkamassa syömään. Ja sit mulle puhelimeen tuli se viesti. Mä katoin sen siitä ja mä olin silleen damn! Ja siitä syömisestä ei hirveästi. Kyllä mä totta kai syön, koska no, olen elävä ihminen ja minä tarvitsen ruokaa. Niin söin, mutta se vähän niinku keskittyminen herpaantui, että silleen. Mä ajattelin, että tässäkin videossa mä voisin vähän kertoa näitä pelkoja, että mitä mulla on nyt kun mä lähden Japaniin. Lennän sinne niin. Mutta siis, mietin, että mä voin myös, jos teitä kiinnostaa, jos teitä ei kiinnosta, niin en mä sitä varmaan tee. Mutta jos jotain kiinnostaa, niin kertokaa, että jos mä tekisin siitä itse vaihtoon hakemisprosessista. Että niin. En luultavasti osaa sanoa hirveän niinku tarkkaan niitä juttuja. No mutta ainakin mä osaan sanoa sellaista niinku summittaista osviittaa tässä, että miten vaihtoon voi hakea. Mutta itse asiaan, eli pelkoja kun lähden Japaniin vaihtoon vuodeksi ja bla bla bla. Jotain tällaista. Eli aloitetaan vaikka ensimmäisestä. Kuten te varmaan tiedätte, että siellä käytetään niitä merkkejä. Että siellä ei ole aakkosia tai tällaisia. Siellä on kanjeja. Tässä on hiragana tai katakana merkit. Mä en ihan ole varma, että kumpi tässä oli. Mä en muista. Hyvä muisti. Mutta mä oon opiskellut näitä jonkun verran. Mä osaan suunnilleen kaikki. Et mä oon opiskellut tätä aikaisemmin. Mutta en voi sanoa, että olen yhtään hyvä näissä. Enkä osaa puhua paljon japaniksi. Osaan kertoa kuka olen ja sanoa moi ja näkemiin. Että siinä on ne minun kielitaidot. Niin ensimmäisenä kuukausina kun mä menen Japaniin, mä luultavasti en saa opiskella edes mitään muuta kuin japanin kieltä. Koska no en mä oikein voi opiskella mitään muuta, jos mä en osaa kieltä. Ja sekin, että kun Japanissakaan ei puhuta hirveän hyvin englantia. Ainakaan niin mun oletukseni on, että siellä ei puhuta kovin hyvin englantia. Että Ranska olisi ollut siinä mielessä kans paha, koska siellä puhutaan tosi huonoa englantia. Mutta sit toisaalta mä oon opiskellut ranskaa oikeesti, joten mä ehkä olisin selvinnyt paremmin. Sitten seuraavaan minua huolestuttavaan asiaan. Ruoka. Siinä mielessä on niin kiva, koska mä saan tyyliin elää nuudeleilla niinku vuoden ja nuudelit on ihan sika hyviä. Mutta sitten, että kun en mä voi elää pelkillä nuudeleilla. Sitten kun se ruoka on aika omituista aina välillä. Okei, Kiinassa olisi ollut pahempi, koska siellähän syödään koiria ja ötököitä ja kaikkia heinäsirkkuja ja todella niinku inhottavia ruokia oikeesti niinku silleen niinku ainakin näin länsimaalaisesti katsottuna. Et Japanissa ei sinänsä ole niin paha, mutta mustekalajäätelöä. Huolestuttavaa jos jotain. Mutta mä luulen, että siihenkin tottuu. Siinä saattaa vaan kestää vähän aikaa.
Sitten seuraavaan ongelmaan. Ihmisten niin kuin koko. Japanilaiset on pieniä ihmisiä, ainakin näin yleisesti ottaen. Ja mä oon 180 senttiä pitkä. Ja muutenkin vähän niinku silleen niinku iso kroppaisempi, et en ole mikään luuviulu. Niin se, että kuinka paljon mua tullaan tuijottamaan siellä. Ja mut ainakin näkee hyvin sieltä, kun mä oon kaikkia päätä pitempi. Mutta niinku ylipäänsä se, että tuleeko mulle sitten hirveen niinku huono olo itsestäni, koska mä oon niin paljon isompi kuin kaikki muut. Et mä niinku toivon, että se ei ala häiritsee mua. Mä oon aina ollut niinku vähän pitempi kuin kaikki muut tyyliin, et ei se sinänsä niinku varsinkaan täällä vaikuta. Mut täällä on myös silleen niinku pitkiä ja lyhyitä. Mut siellä jos kaikki on vain lyhyitä. Mä toivon, että mä selviän sen asian kanssa, mutta saa nähdä. En tiedä mitä tulee tapahtumaan. Odotan innolla. Sitten tässä on mulle se ehkä kaikista suurin niin kun, ero suomalaiseen kulttuuriin. Nimittäin koulupuvut. Japanissa käytetään koulupukuja. Ja ainakin mitä mä oon nähnyt, niin ne ei oo kovin hienoja. Joten mä en sit tiedä. Mä luultavasti selviän senkin asian kanssa, ei ainakaan tarvitse miettiä aamulla, että mitä laittaa päälle. Ja sit muutenkin se pukeutuminen, että mä oon ainakin saanut käsityksen, että siellä ei saa hirveästi ainakaan meikata. Sitten niin kuin aina pitäisi näyttää tyyliin samalta, niin sit on silleen... Ja siellä muutenkin, että jos ne niin kuin tyypit näyttää aina samalta, miten mä erotan ne toisistaan? Oikeesti. Ja mun mielestä kaikki japanilaiset näyttää toisiltaan. Mutta tässä oli oikeastaan niinku kaikki tältä erää. Täällä mulla on vielä paljon enemmän huolia. Okei, no ehkä ei noin paljon, mitä niinku tuli paljon sanottua. Mutta kumminkin niinku mulla on huolia siihen liittyen, että mä lähden Japaniin. Mutta mä ajattelin, että tässä tulee niinku aivan sairaan pitkä video, jos mä kerron ne kaikki. Jos teitä kiinnostaa tietää lisää, niin kertokaa mulle. Ja jos teitä kiinnostaa tosiaan se, miten hakea vaihtoon, niin kertokaa sekin. Niin kuin, kertokaa mulle oikeesti. Kertokaa omia kokemuksia, jos te olette käynyt Japanissa tai jos te olette käynyt ylipäänsä jossain aivan erilaisessa paikassa kuin Suomi tai näin. Jotain tällaisia juttuja. Mä kiinnostaisi se kyllä. Ja ei mulla oikeastaan tässä muuta. Joo. Ei mulla sinänsä muuta. Hei hei!